Moi, mä oon Viivi Sihvonen Nuorten Väestöliitosta ja tämän nettiluonnon aiheena on turvallinen nettideittailu. Netti on deittailun suhteen mahdollisuuksien maailma, eli se tarjoaa monenlaisia mahdollisuuksia tavata ihmisiä ja luoda uusia ihmissuhteita. Toisaalta netin avulla voidaan myös ylläpitää erilaisia ihmissuhteita, mutta myös luoda niitä ja toisaalta tuhota niitä. Eli netissä on mahdollista käyttäytyä tosi epäasiallisesti ja epäkunnioittavasti, mikä loukkaa muita ihmisiä. Tällä luennolla me kuitenkin keskitytään ihmissuhteiden luomiseen ja deittailuun. Ja lähdetään liikkeelle profiilista, mikäli sinulla on käytössä jonkinlainen sovellus, jonka avulla tapaat ihmisiä netissä. Eli kannattaa miettiä tarkkaan, että mitä tietoja sinne profiiliin itsestään laittaa. Sinne ei kannata laittaa mitään liian henkilökohtaista tai yksityistä, eikä mitään liian tarkkaa. Eli siis voit laittaa esimerkiksi oman nimen ja iän, mutta ei kuitenkaan syntymäaikaa, tarkkaa asuinpaikkaa tai jotain muita paikkoja, joissa sä aktiivisesti käyt, kuten harrastuspaikat. Koska näistä tiedoista voidaan sitten tunnistaa, että missä sinä liikut ja niin poispäin. Sitten toisaalta kannattaa miettiä myös sitä kuvaa, minkä sinne nettiin itsestä laittaa. Eli sen kuvan kannattaa olla sellainen, jonka sä voisit näyttää ihan kenelle tahansa. Oli se sitten kaveri tai deitti tai mummo tai opettaja tai mahdollisesti joku tulevaisuuden työnantaja. Eli siis kaikki, mitä nettiin laittaa, myös pysyy netissä ja se kannattaa huomioida. Mitä sitten tulee mahdollisen deitin profiiliin tai ihmiseen, joka lähestyy sinua netissä, niin kannattaa pohtia sitä uskottavuutta ja aitoutta. Että vaikuttaako siltä, että se tyyppi todella on se, kuka sanoo olevansa. Ja tietysti tässä vaiheessa, kun pohditaan vasta profiilia, niin voi katsoa sitä profiilia ja miettiä, että onko se kuva sellainen, joka on uskottava, ja mitä tietoja hänestä siellä on. Toki ihminen ei välttämättä kovasti vielä tässä vaiheessa paljasta itsestään, mutta kyllä siitä jonkinlaista mututuntumaa voi saada, että onko kyseessä se henkilö, joka esimerkiksi siinä kuvassa on. Ja näitä samoja asioita kannattaa pohtia myös somen suhteen. Eli somessakin sinua voidaan lähestyä yksityisviesteillä tai sitten kaveripyynnöillä. Eli tällöinkin kannattaa kiinnittää huomiota siihen, että kuinka uskottava se profiili on, ja jos sä et häntä mistään tunne, teillä ei ole ketään yhteisiä kavereita, niin ei ehkä kannata silloin hyväksyä häntä kaveriksi. Muista myös, että jos sinua lähestyy aikuinen ihminen ja sä oot itse alle 16-vuotias, niin aikuinen syyllistyy siinä rikokseen, jos hän lähestyy sinua nimenomaan tämmöisessä niin kuin deittimielessä. Eli tämmöisistä lähestymisyrityksistä kannattaa ottaa kuvakaappaukset ja näyttää ne jollekin turvalliselle aikuiselle. Sitten kun sä lähdet keskustelemaan uuden henkilön kanssa, niin on tärkeää oppia tunnistamaan sen keskustelun epäilyttävät vihjeet. Eli lähtökohtaisesti, jos sinusta alkaa tuntua ikävältä siinä keskustelussa, niin sä voit aina lopettaa sen keskustelun kesken. Sitten näitä epäilyttäviä vihjeitä voisi olla esimerkiksi semmoiset, jos hän koko ajan puhuu seksuaalissävytteisesti tai imartelevasti, niin se voi tuntua viattomalta ja se voi tuntua imartelevalta, mutta ole kuitenkin tarkkana siitä, jos et saa ihan varma, että kuka siellä toisessa päässä lankaa on. Ja jos tämä henkilö pyytää sinua lähettää hänelle kuvia sinusta, ehkäpä jopa intiimejä kuvia, niin tätä kannattaa tehdä tosi harkiten. Koska jos et saa ihan varma, kenellä sä niitä kuvia lähetät, niin ne voi päätyä mihin tahansa. Ja ne voi päätyä muutenkin mihin tahansa, jos ihminen ei olekaan luotettava. Eli ei kannata periaatteessa lähettää näitä koskaan, varsinkaan nettitutulle, jota sä et ole koskaan tavannut. Kolmas epäilyttävä vihje voisi olla sellainen, että tämä henkilö olisi erityisen kiinnostunut sun seksuaalisesta kehityksestä tai seksikokemuksista. Koska tällaisten henkilökohtaisten tietojen urkkiminen voi olla aika epäilyttävää. Ja silloin kannattaa pohtia sitä, että pitäisikö katkaista yhteys. Neljäntenä, jos tämä henkilö pyytää sinua pitää keskustelun salassa tai ei puhu kuten muut nuoret ja saat itse alle 18-vuotias, niin silloin kannattaa todella suhtautua varauksella tähän henkilöön.
Koska rehti kaveri ei pyydä sua salailemaan keskusteluja, eikä kiristä, eikä painosta ja niin poispäin. Eli näitä vihjeitä kannattaa pohtia erityisesti siitä näkökulmasta, että sun keskustelukaveri saattaa olla myös aikuinen henkilö ilman, että sä tiedät sitä, jos sä siis itse olet alle 18-vuotias. Ja tällöin kannattaa ottaa niistä keskusteluista kuvakaappaukset ja näyttää ne luotettavalle aikuiselle. Etenkin, jos sä oot alle 16-vuotias ja tässä tilanteessa se aikuinen syyllistyisi rikokseen. Ja myös nuorten kesken käytävissä keskusteluissa on tärkeää huomioida se, että jokaisella on henkilökohtaiset rajat sen suhteen, että miten haluaa toisen kanssa viestiä tai minkälaisista asioista. Joten tämmöiseen seksuaalissävytteiseen viestintään tulee aina ole molemminpuolinen suostumus. Eli siitä tulee keskustella, että missä ne rajat menevät. Ja toki joskus sattuu mokia ja vahinkoja ja sitten voidaan pyytää anteeksi ja siitä voidaan jatkaa eteenpäin. Mutta lähtökohtaisesti kannattaa aina kuulostella sitä, että mitä se toinen tyyppi saattaisi siitä ajatella, jos sä heität jonkun tietynlaisen kommentin. Eli silloin, jos toisaalta tulee siitä kummallinen olo ja hän sen ilmaisee, niin silloin aina pyydetään anteeksi ja muutetaan omaa käyttäytymistä. Eli summa summarum, nettideittailussa on riskejä, kuten nyt deittailussa muutenkin voi olla riskejä, mutta näiden riskien pohtiminen auttaa sua tunnistamaan epäilyttävän käytöksen ja suojaamaan itseäsi. Sen ei tarvitse missään nimessä estää sua tapaamasta ihmisiä netissä tai luomasta ihmissuhteita, mutta niitä riskejä kannattaa siltä osin pohtia, että se olisi sulle mahdollisimman turvallista. Sitten vielä lopuksi vinkit nettitutun tapaamiseen livenä, mikäli te olette jo jonkin aikaa keskustellut siellä netin maailmassa. Niin ensinnäkin sopikaa se tapaaminen semmoiselle paikalle, jossa on paljon muita ihmisiä. Eli jollekin julkiselle paikalle. Tyylin kahvila, kauppakeskus. Tämmöiset paikat on turvallisia paikkoja tavata uusia ihmisiä. Eli ehdoton ei autoajeluille, syrjäisille, kävelyt syrjäisessä puistossa tai sitten suoraan nettitutun kotiin meneminen. Eli ei kannata lähteä kahdestaan jonnekin, vaan nimenomaan nähdä jollain julkisella paikalla ja ehkä ottaa jopa kaveriporukka mukaan ja sopia siitä yhdessä. Toiseksi, kerro jollekin läheiselle, kuten parastahan olisi, jos se olisi turvallinen aikuinen, mutta vähintään ystävällä, että sä oot tapaamassa tämän nettitutun. Ja kerro, missä te tapaatte ja kuinka pitkään te tapaatte. Ja te voitte sopia vaikka, että tämä sun ystävä soittaa sulle jossain vaiheessa sitä tapaamista, jotta sä voit tsekata, että onko kaikki ihan ok. Kolmantena, kerro tälle ystävälle, mikäli se suunnitelma muuttuu ja te lähettekin johonkin toiseen paikkaan. Eli silloin tämä ystävä koko ajan tietää, missä te olette menossa. Ja se luo semmoista turvallisuuden tuntua myös sinulle itsellesi. Kannattaa myös etukäteen jo pohtia keinoja, millä sä pääset sujuvasti ja helposti poistumaan siitä tilanteesta. Muista, että sinulla on aina oikeus poistua tilanteesta, jos susta jokin asia tuntuu epämiellyttävältä, eli sun ei tarvitse jäädä niille treffeille. Eli tärkeintä on muistaa, että luotettava nettituttu ei pahastu siitä, että sä huolehdit itsestäsi ja sun turvallisuudesta. Eli sä voit ihan hyvin sanoa sille nettitutulle, että sä oot kertonut kaverille ja sä aina infoot, mihin sä oot menossa seuraavaksi ja niin poispäin. Ja semmoiselle luotettavalle kaverille tää on ihan tosi ok juttu, että sä pidät huolen itsestäsi. Tässä oli muutamia ajatuksia turvallisesta nettideittailusta ja dioista sekä tässä ihan tämän videon lopuksi. Sä näet lukuvinkkejä näistä teemoista. Kannattaa käydä tsekkailemassa niitä. Kiitoksia ja moi moi!